Ainoastaan Utsjoella naiset saivat keskimäärin suurempia eläkkeitä kuin miehet. Lehtikuva: Maria Airio. Miehet saivat viime vuonna selvästi korkeampia eläkkeitä kuin naiset melkein kaikkialla Suomessa, ilmenee Eläketurvakeskuksen ja Kelan tänään julkistamista tiedoista. Miesten keskieläke oli 1874 euroa kuukaudessa ja naisten 1476 euroa, eli reilun viidenneksen vähemmän. Vain Utsjoella naiset saivat keskimäärin suurempia eläkkeitä kuin miehet. Ero sukupuolten välillä oli suurin Kauniaisissa, jossa miesten keskimääräinen kokonaiseläke kuukaudessa oli liki 2000 euroa korkeampi kuin naisten. Miesten keskimääräinen kokonaiseläke oli Kauniaisissa reilut 4100 euroa kuussa ja naisten noin 2125 euroa kuussa. Helsingissä miesten keskimääräinen kokonaiseläke oli yli 600 euroa korkeampi kuin naisten. Miesten keskimääräinen kokonaiseläke oli Helsingissä reilut 2420 euroa kuussa ja naisten noin 1800 euroa kuussa. Naisten eläkkeet painottuvat jakauman matalaan päähän, kun miehillä eläkkeensaajia on tasaisemmin kaikissa eläkehaitarin luokissa, kertoo tilastopäällikkö Tiina Palotie-Heino Eläketurvakeskuksesta. Keskimääräinen kokonaiseläke oli viime vuonna 1656 euroa kuukaudessa, eli runsaat 20 euroa enemmän kuin vuonna 2016. Suurimmat keskimääräiset kokonaiseläkkeet maksettiin Uudellamaalla Kauniaisissa, pienimmät Etelä-Pohjanmaalla Isojoella, eniten eläkeläisiä Etelä-Savossa, vähiten Uudellamaalla. Eläketurvakeskuksen mukaan Suomessa on melkein 1,5 miljoonaa omaa eläkettä saavaa ihmistä. Joka toisessa Suomen kunnassa yli 40% asukkaista on eläkkeensaajia. Suomen eläkeläisvaltaisin maakunta on Etelä-Savo, jossa eläkkeensaajia on 43% asukkaista. Alhaisin eläkeläisten osuus väestöstä on Uudellamaalla. Työkyvyttömyyseläkkeellä on Suomessa noin 200 000 ihmistä. Meillä on kuntia, joissa työkyvyttömyyseläkeläisten osuus on jopa kolminkertainen maan keskitasoon verrattuna. Kolme huolestuttavinta sijaitsee Pohjois-Savossa, Palotie-Heino kertoo. Korjattua aiempaa uutista kello 9.55, suurin ero naisten ja miesten eläkkeissä oli Kauniaisissa, ei Helsingissä.